subject. Both your parents were killed by tabloid journalists. Ha ha. Where are we going anyway? Just hear me out. You said we were gonna go play mini golf. Respectfully, Professor, I can't actually believe you fell for that. I love mini golf. Dead Rising-pelisarjan nuutukaisimman jäsenen kelkkaan hyppääminen tuli hieman yllättäen. En osannut odottaa juuri mitään tältä zombien räimistelyltä, mutta se yllätti positiivisesti aikaisempaan osaan verrattuna. Tarina alkaa, kun Frank West houkutellaan mukaan tutkimaan Willametten kaupungissa sijaitsevaa sotilastukikohtaa, jossa suoritetaan jonkin sorttisia ihmiskokeita. Kaikki menee tapansa mukaan vituiksi, ja Vic, Frankin journalistioppilas, jättää hänet oman onnensa nojaan yksin syyllisenä sotilastukikohtaan tunkeutumisesta. 6 viikkoa myöhemmin, Black Fridayna, Willametten uuden ostoskeskuksen avajaisissa, zombievirus pääsee valloilleen, ja 100 000 ihmiset muuttuvat zombeiksi alta aikayksikön. Frank kaivetaan sittemmin esiin armeijan toimista, ja hän lähtee selvittämään syyllistä Willametten zombi-invaasioon. Sanottakoon jo alkuun, että Dead Rising 4 on juurikin sitä, mitä Dead Rising 3 oli, mutta paljon parempana. Aseet ovat tämän pelin suola, ja niitä löytyy 3 kategoriasta. Nimittäin heiteltäviä aseita, lyömäaseita ja ampuma-aseita. Kutakin tyyppiä voi kantaa mukanaan maksimissaan 8 kappaletta, ja aseita voi myös kompottaa entiseen tapaansa maailman piilotettujen blueprinttien avulla. Blueprinttien löytämisen lisäksi pitää tietysti tarvittavat aseet löytyä joko inventorista tai välittömästä läheisyydestä. Kompo-aseet ovat mielikuvituksellisia, ja niillä on suurimmaksi osaksi mielekästä räiskiä. Ne ovat lisäksi myös näyttäviä ja lähes poikkeuksetta erittäin tehokkaita zombin tappovälineitä. Aseita ja kompoja on erittäin monipuolisesti ja runsaasti ripoteltuna ympäri pelimaailmaa, ja aina on saatavilla kättä pidempää kuin sitä tarvitsee. Pelissä on uutena mekaniikkana kamera, jota käytetäänkin erittäin laajasti erilaisiin asioihin. Kamerassa on 2 kuvaustilaa perustilan lisäksi, joista toinen on yömoodi ja toinen on spektrimoodi. Yömoodilla näkee luonnollisesti pimeässä huomattavasti helpommin, ja spektrimoodi näyttää muun muassa sormenjälkiä ja muuta piilossa olevaa materiaalia. Uutena juttuna tulee myös zombiuhan selvittämiseen liittyvät rikospaikat, joissa etsitään todistusaineistoa kameralla kuvaten. Pelistä löytyy myös paniikkihuoneita ja muita salahuoneita, jotka saa spektrimoodissa yleensä näkyvillä. Normaalitilassa kamera tunnistaa myöskin erilaisia tapahtumia, kuten ruumiita, tärkeitä henkilöitä tai brutaaliutta, ja pisteettää sitten otetut kuvat. Kaupunki on kokonaisuudessaan alueeltaan suhteellisen vaihteleva, vaikkei Willamette ole kooltaan kovin suuri. Välimatkat taittuvat monenlaisilla ajoneuvoilla aina mönkijästä ruumisautoon. Ajoneuvoja voi luonnollisesti kompottaa yhteen, ja niille saakin selkeästi nopeammin zombeja liiskaksi ihan vain ajamalla päälle tai käyttämällä erikoisajoneuvojen aseistusta. Aseiden mukaisesti myös ajoneuvot ovat erittäin mielikuvituksellisesti suunniteltuja sekä ulkonäöllisesti että aseiden osalta. Zombeja löytyy perustyypin lisäksi myös niin sanotusti tuoreita zombeja sekä fiksuja zombeja. Tuoreet ovat todella nopeita ja hyppyvät päälle, kun taas fiksut ovat erittäin kestäviä, hyppyvät seinille, tihkuvat happoa ja ovat myöskin todella nopeita. Zombien kaarti taisikin olla siinä. Viholliskaartiin ei siis kuulu zombien osalta montakaan erilaista, eikä tilanne parane ihmisvihollistenkaan osalta. Perussotilaan lisäksi löytyy raskaammin aseistettuja yksiköitä joko liekin, heittimen tai minikanin varresta. Tämän lisäksi erittäin raskaita eksosuit yksiköitä, jotka turvautuvat lähinnä lähitaisteluun raskaiden nyrkkiensä kerran. Oi kyllä, pelistä löytyy eksosuit, ja se onkin ajoneuvot unohtaen se tehokkain tuhoase kaikista. Eksosuit mahdollistaa normaalia raskaampien aseiden, kuten minikanin, liekin heittimen tai vaikka maantiekyltin käytön aseen. Puvun energia kuluu ajan myötä, joten loputtomiin sitä ei voi tietenkään käyttää. Pukuja kuitenkin löytyy aina samoista paikoista, joten jos lisävoimaa tarvitsee, niin eipä tarvitse lähteä sen suoremmin etsimään. Tuttuun tapaan zombeja tappamalla saa expaa ja expan kartuttua kykypisteitä. Koko pelin ajan kykypisteitä tulee todella jatkuvalla tahdilla, ja se addiktoi itseäni pelissä kuin pelissä todella paljon. Kyvyt on jaettu 4 eri kategoriaan, joista kukin sisältää 10 eri kykypäivityksiä. Varsinaista tasorajaa ei pelissä taida olla, mutta korkeimmillaan kykyjen tasovaatimus on 100 levelin kieppeillä.
Keräiltävää pelistä löytyy vaatimattomasti aivan saatanasti. Pelkkiä blueprintteja 60 ja muuta tarinapohjaista luettavaa ja kuunneltavaa lähes yhtä paljon ja kaikki maailmaan piilotettuina. Vaateparsia löytyy niin ikään järkyttäviä määriä, jokainen suksisankari tai kokkisotilas saa varmasti omanlaisensa vaatekokonaisuuden itselleen. Erilaisia vapaita haasteita löytyy aiemmin mainittujen valokuvien pisteytyksen ohessa todella paljon. Tapa tietyllä aseella tai ajoneuvolla tietty määrä zombeja ja niin edelleen. Pelistä löytyy myös monin peli- ja yhteistyötehtäviä, mutta valitettavasti aika ei riittänyt niihin uppoamiseen juurikaan. Tuttujen ja tuntemattomien kanssa edetään kaupungissa eteenpäin tehtävä kerrallaan ja pistetään zombeja pataan. Samaa huttua kuin yksin peli, mutta kaverin kanssa. Tarina ei temmannut minua mukaansa oikeastaan missään vaiheessa. Osittain se johtuu siitä, että nautin zombien mäyhäämisestä, maailman tutkimisesta, keräilemisestä ja levuttamisesta todella paljon. Pidän pelistä. Todella paljon. Siinä on paljon minua stimuloivia asioita, kuten levuttaminen, loputon zombien kore mäyhääminen ja erikoiset aseet. Peli toimii teknisesti todella hyvin, enkä huomannut takkuilua missään vaiheessa peliä. Äänimaailmassa jäi silti hieman ärsyttämään jouluiset remix-kappaleet. Ehkä suurimpana vikana huomasin zombien ilmestyvän välillä kaappien ja muiden objektien sisälle, niin ettei näille voinut tehdä mitään. Toisinaan ruumiit taas jäätyivät seisonta-asentoon, mutta nämä olivat hieno kokonaisuuden ohessa pikkuvikoja. Suosittelenko peliä? Totta helvetissä, mikäli aivoton zombien mättöfestari kiinnostaa. Tässä oli peliryhmä tällä kertaa, ja varokaa heikkoja jäitä. Hyvästi! Okay.